Hola täältä Espanjan auringon alta. Hieno päivä tulossa, ei pilven pilveä missään, lämmin on jo nyt, kello on 9 aamulla. Ja nyt olisi tarkoitus vähän katsoa, että mitä tuli ostettua parilta ostoskeskukselta, missä käytiin tuossa kaverin kanssa muutama päivä sitten. En ole itekään vielä tutustunut näihin kaikkiin tai avannut ylipäänsä mitään. En edes muista mitä kaikkea tuli ostettua, mutta nyt katsotaan mitä sieltä löytyy. Eli käytiin Niken tehtaan myymälässä ainakin. Sitten on Mangolta jotain Pull and Bearilta ja sitten kakkuna, koristeena kakun päällä uusi matkalaukku. Ennen kuin lähdetään purkamaan kasaa tosta, niin pistetään kahvi porisemaan. Jes, kahvi tippunut. On tämmönen metallipönikkä, minkä löysin tuolta kaapista. Kuuma on vielä, mutta lähdetään katsomaan nyt mitä tosta kasasta löytyy. Käytiin kahdessa ostoskeskuksessa eri päivinä. Ensin käytiin Plaza Mayorilla, jonne mentiin junalla tosta itse asiassa mun kämpän vierestä. Tästä on ehkä 300 metriä, kun mennään yksi mäki alas tosta noin, ja ostetaan lippu. Euro 80 senttiä maksoi sinne Plaza Mayorille ja pääsi suoraan sen ostoskeskuksen niin kuin viereen käytännössä. Et tosi helppo oli mennä sillä ja nopea, halpa. Hieno juna oli, kaikki ilmastoinnit sun muut, että ei mitään valittamista siinä. Plaza Mayor oli semmonen aukinainen ostoskeskus, missä mentiin niinku ulkokautta liikkeisiin sisään. Ja tosi paljon oli hienoja liikkeitä, kuten Nikea, Zaraa ja mitä näitä nyt on, niin tehdään shoppailusta mitään tiedä, mutta sieltä löytyi kyllä paljon kaikenlaista. Sitten se toinen ostari oli Miramar, se oli sitten taas tuohon toiseen suuntaan semmonen 5-10 kilsaa, vaikea sanoa. Ja sinne mentiin ihan autolla porukassa, se oli sitten sisätiloissa, tosi hieno paikka sekin. Molemmat on semmosia 4,5 tähden ostoskeskuksia. Ja se Miramar, semmonen, se oli 2-kerroksinen, valkoinen sisustus, palmuja sisällä. Kanssa aika samat liikkeet mitä Plaza Mayorillakin, mutta vähän erilainen. Mut löytyi sieltäkin oikeastaan kaikki mitä lähdin hakemaan, niin löytyi. Tein ostoslistan ennen kuin tulin tänne Espanjaan itse asiassa ollenkaan, eli mun piti löytää kompressiovaatteita, boksereita, sukkia, teepaita tai paitoja. Ja sitten matkalaukku oli yksi, mutta se oli siinä ja siinä, että tarviinko sitä, mutta sitten se kuitenkin löytyi. Yes, yes, yes. Ja yksi vielä, kenkiä lähdin etsimään. Mitäs me löydettiin? Me löydettiin ne kaikki. Kaikki. Aloitetaan tästä paidasta, mikä mulla on päällä. T-paita. Kiva rinta tässä. Minkä takia mä tähän ihastuin, niin tää on tällainen pitempi malli. Tosi rento. Ei tarvii välittää yhtään, että miten se on. Istuu päälle tilanteessa kuin tilanteessa. Eli tää roikkuu täällä pakaroitten alapuolella periaatteessa. Tämmönen tosi rento. Se oli mun ensimmäinen ostos ja ainut itse asiassa minkä on nyt ylipäänsä korkannut näistä uusista tuotteista. Mutta lähdetään sitten kattoo mitä muuta me löydettiin.
pakettiin. Aloitetaan sitten. Eli tää paita oli sellaista liikkeestä kuin Pull & Bear. En oo ikinä aikaisemmin käynyt. Ja tossa on kuittikin. Makso 12,99 €. Et ei oo mikään paha näin ihanaksi paidaksi. Mielestäni tosi hyvä ostos. Jatketaan tästä Pull & Bearista vielä. Ostin kanssa tällaiset ihan perus kolitsi, shortsit. Ei mitään ihmeellistä näissä, en taida lähteä nyt sovittamaan niitä. Sekin oli 12,99. Eli nämä oli Plaza Majorilta. Sitten itse asiassa käytiin uudestaan Pull & Bearissa siellä Miramarissa. Ja sinne tuli kanssa vähän reilu 20 upotettua. Ostin T-paidan. Ihan tällainen normi, vähän eri muotoilu kuin tavallisissa paidoissa. Ja sitten ostin, vaikka täällä lämmintä onkin, niin ajattelin Suomea. Heräteostoksena tämmönen neule. Tätä ei saa kiinni. Itse asiassa mä voisin kokeilla näitä nyt yhdistettynä noita 3 vaatekappaletta. Eli tällaista. Housut on tosi mukavat. Vähän lyhyet, tai no, just sopivan mittaiset tuohon puoleen reiteen tällaiset chillailuhousut. Tää neule, suht pitkä venyvä. Sitten syysiltoina vetelemään tällä. Pum. Ja sitten on tää T-paita. Vähän erilainen muotoilu tosiaan kuin normipaidossa, eli tulee tommonen mikä lie kierto tonne alaspäin. Vähän kanssa pidempi niin kuin toi edellinen. Perfect match nämä 3 vaatetta. Seuraava liike. Eli tässä oli Pull & Bear. Ihan tuntematon liike mulle. Kerätään nämä kuitit tähän ja lasketaan loppusumma sitten. Hirvittää vähän jo itseänikin. Eli seuraava liike. Mango. Tästä olen kuullut, mutta en ole kyllä ikinä käynyt shoppailemassa. Eli Mangosta ostin ihan kauluspaidan. Tämmösen sinisen. Vähän on tollaista pientä kuvioa. Kauluspaidat on itsellä aina aika hankalia, kun on pituutta sen verran, että sitten kun pituus on sopiva, niin sit se on kuitenkin tästä lantiosta tosi semmonen huonosti istuva. Mut tää oli hyvä. Kokeillaan tätäkin. Itse asiassa voin heittää vaikka tähän päälle sen Chumps. Tosi vähän tulee periaatteessa käytettyä kauluspaitoa, mutta pakkohan tämmönen olla. Itse tykkään kääriä nää hihat ylös. Vetää tonne puoleen hauikseen ensin ja sitten vaan toisen kerran päälle, jos hauis antaa periksi. Pau! Eli käärit on hihan käytännössä vaan 2 kerroin, niin ei varmasti karkaa sieltä. Et sen verran mä oon ite oppinut tästä pukeutumisesta näihin kaikkiin sukujuhliin. Kauluspaitaahan mulla ei ole ikinä päällä melkein, mutta joskus. Et tästä kun lähtee käärimään tätä tälleen näin vaan, niin sehän purkautuu sieltä. Mutta kun vetää ensin kerran ylös ja toisen kerran tohon päälle saman verran, niin voilà, ei varmasti purkaudu. Mut se oli Mango. Paita maksoi 15,99. Seuraavaksi liike Base. Siellä oli varmaan kaikennäköistä surffailukamaa. Eli täältä ostin Snapbackin Niken, maksoi
20. Valkoinen. Snapbackkejä ei voi koskaan olla liikaa, vaikka ei ne mulle oikein sovi. Tääkin oli vähän tämmönen heräteostos. Ja täällä Espanjan auringon alla on ihan kiva välillä, kun suojaa päät. Mut tämmönen. Mun mielestä oli kiva värinen yllätys valkoinen. Ja lipassa vihreätä. Todella hyvä, ainakin joskus. Sitten seuraava liike. Mikähän tää on? FC&CO. Tääkin oli joku vähän sekava liike. Ostin vaan parit bokserit täältä Levistä. 2 bokserit. Valkoiset, vähän ehkä riskialttiit, mutta riskissä on kiva elää. Sitten löytyikin tän matkalaukun kuitit, mutta ei mennä vielä ihan siihen. Ja Zara. Taas ihan uusi liike mulle. En oo koskaan Zarasta ostanut yhtään mitään. Ja täältä ostin sitten, en edes tiedä mitä tuo tarkoittaa. Ai niin, kollareita. Yes sir. 2 kollarit. Kollareitahan ei voi koskaan olla liikaa, vaikka nyt taas ollaan Espanjassa, niin ajatellaan Suomeen. Tällaiset harmahtavat, tosi siistit. Nämä on feikkitaskut, mutta ei se mitään. Aina haluan, että olisi polvessa tämmönen, niin se ei niin äkkiä ehkä mene pilalle jossain salikäytössä. Erittäin hyvät. Rakastan kollareita. Toiset on vähän tummemmat. Samanlaista kuvioa tuossa polvessa. Sitten täällä on, voi avata täältä lahkeesta vetoketju, ne ei oo feikit. Mut 2 semmoista pariskunta ja 15,99. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä. Nike. Nikein tehtaan myymällä. Sehän se oli se ensimmäinen askel oikeastaan, mitä me lähdettiin tuolta reissusta hakemaan. Sitä on kaikki kehunut. Ja sieltä kyllä tarttu matkaa, jos jonkin näköistä. Eli 6 paria tämmösiä valkoisia sukkia. Joo. Sitten Nikein ihan perussortsit. Ei mitään ihmeellistä näissä. Tämmöset aika ohuet kuitenkin, että on treenatessa hyvä, ei liikaa tarvi hikoilla. Nää mitä lähdin hakemaan, eli kompressiovaatteita. Mulla ei ole aikaisemmin itse asiassa ikinä ollut mitään kompressiovaatteita muuta kuin vapaa-ottelussa ne paidat, mutta niitä nyt ei lasketa, kun niitä ei tule käytettyä missään muussa kuin niissä kamppailuhommissa. Eli tämmöset trikoot, mitkä ne nyt ikinä onkaan. Kompressiohousut. Ostin valkoiset. Vaikka onkin vähän ehkä riskialtisvärisen valkoinen edelleen, mutta maksoi ainoastaan 15 €. Se oli pakko-ostos. Ja kun kokeilin, niin erittäin hyvän tuntuiset. Kokeillaan näitä kohta päälle. Pistetään pelkkä Nike-varustus. Sitten myös mustia sukkia, samanlaisia kuin ne valkoiset. Ja kompressiopaita, Nikein, musta. Tääkin oli aika edullinen, mitään tai joku 15 € taisi olla tämäkin. Kengät, mitä tulin hakemaankin. Lenkkarit. Itse asiassa on aina mulle se ongelma se, että löytyykö kokoja. Tuolla oli kyllä kokoja, mutta ei semmosia kenkiä hirveästi mitä mä olisin halunnut. Mutta sitten löytyi nämä yhdet. Oisin ostanut useammat, jos olisi löytynyt kunnollisia, mutta ei nyt sattunut. Ehkä ihan hyvä, niin säästi vähän rahaa. Eli Nikein
juoksulenkkarit, tosi kevyet. Tämmöiset neutraalin väriset otin. Zoom Elite on malli. Kivan näköinen pohja. Ei ole liian arka tää pohja, kun ei ole valkoinen, niin ei sotkeudu heti. Mut nää lähtee nyt testiin heti tänään juoksemaan. Itse asiassa voi kokeilla noita Niken kompressiojuttuja. Pistetään koko Niken setti päälle. On paita, housut, sukkiainlaita, hattu, kengät, shortsit. Niillähän me jo päästään hyvin pitkälle. Let's see. Sanoisin, että alkaa olla ehkä vähän liian mätsäävät pikkuhiljaa, kun jokainen asia mitä päällä on, niin on Nikea. Laitetaan vielä noin kengät. Nää vaan sujahtaa jalkaa. Toinen kenkä. Matchmaking of heaven. Näillä kelpaa treenata, mutta ei ehkä pysty laittamaan näin paljon Nikea päälle, muuten menee maku. Olisi niinku ihan jokainen tuote mitä päällä on niin Nikea, mutta nämä on hemmetin hyvän tuntuiset. Kengät oli 65 €, OVH joku 110 € taisi olla, mitä katto. Et sai tuolla tehtaan myymälästä kuitenkin aika paljon halvemmalla, vaikka ei se nyt ihan ilmasta kuitenkaan ollut. Mut kenkiä kannattaa panostaa. Koska näitä tuli niin paljon näitä vaatteita, voi kamala. Miten se nyt silleen? Niin mun matkalaukku kävi pieneksi. Piti ostaa uusi. Onneksi täältä saa halpoja niitäkin. Ja itse asiassa, vaikka tää nyt näyttää paljolta mitä nyt taas ostin, tai joillekin näyttää, joillekin ei. Mä en oo ostanut 3 vuoteen mitään vaatteita. Et aika loppuun asti tulee kulutettua. Et tämmöisille reissuille, mistä tietää, että saa vähän halvempia tavaroita, niin säästää sit mielellään ja ostaa vähän reilummin. Olen aika tyytyväinen näihin kaikkiin ostoksiin, mitä löysin. Huomattavasti edullisempaa mitä Suomessa ainakin ymmärtääkseni. En ole Suomessa käynyt pitkää aikaa kaupoilla. Viimeinen juttu eli laukku. Ostin uuden matkalaukun. Ei ollut mikään halpa, tai riippuu tietysti mihin vertaa. Että Suomen hintaa varmasti on ollut edullinen. Eli täällä se on. Otetaan pussukka pois päältä. Malli on Samsonite. Mulle sanottiin, että tämä on maailman johtava matkalaukkumalli tai merkki. 3 vuoden takuu. Päädyin sitten tällaiseen. Löytyi alennuksesta. OVH oli Espanjan hintojen mukaan 200 €. 40% alennuksessa niin maksoi 125 €. Matkalaukussa mulla on tärkeää, että sen sai lukkoon. Ja tietysti väriyllätys. Tadaa! Hyvin laadukkaan tuntunen on kaikin puolin ja näyttävä. Ostettiin ihan laatuliikkeestä. Tämmönen sisusta. Tosi kivan tuntunen tämmöstä pikkukuvioa. Tilaa vielä minne saa vaatteita. En tiedä monta litraa tää nyt oli, mutta puolet isompi kuin toi mun entinen. Semmoset ostokset. Aika paljon tuli tavaraa yhdellä kertaa. Mut
se ei haittaa. Oon tyytyväinen, ihan priimaa kamaa, kaikki semmoista mitä varmastuun käyttämään. Katsotaan ihan huvikseen paljon nämä makso yhteensä. Tämmönen pikku sijoitus. Lasken tossa koneella. Ihan pikku hetki. One moment, please. Okei. Eli yhteistulos näistä kaikista 427,23 €. Nike oli kallein. Ostosreissu sinne meni se 160, sit laukku 125 ja loput siihen päälle. Mun mielestä aika hyvä saldo kokonaisuudessa, jos en oikeasti ole 3 vuoteen mihinkään tämmöiseen vaatetukseen käyttänyt rahaa, niin 3 vuoden yhteistulos 400 tai oikeastaan vähän reilu 300 kun laukkua ei lasketa ja laukkuhan on tärkeä. Ainakin tulevaisuuden kannalta, kun tässä meinas matkustaa. Toivottavasti vaan tunnistan ton uuden laukun tuolla lentokentillä, että se voi olla yksi osa ongelmaa. Kiitos seurasta tän shoppailureissun aikana. Se on adios!